Eli tänään kohti siis hyvin onnistuneesti toivon mukaan lopullisesti myös, kun video valmis, niin Robinin musiikkivideo. Ja kaikki meni hyvin, me ollaan aika itse edellä aikatauluun ja jengi oli tosi fiiliksissä täällä, joten mä oon tosi tyytyväinen siihen, että ei ollut mikään kauhea vääntö saada ensinnäkään avustajia näitä esiintymään. Eli kaikki oli mukana tosi hienosti. Ja mä oon tyytyväinen, mä uskon, että on hyvä. Toivon mukaan lopullisesta videosta tulee just semmoinen, mitä mä oon suunniteltu.